Kiinalaiset. Ne on pieni ihmisiä. Kaikki tietää, jos näette joskus semmoisen 120-senttisen kiinalaisen, niin se ei todellakaan ole lapsi. Mutta kumminkin. Miettikää nyt, suomalaiset säälet. Vittu 180-senttisiä kerrostaloja. Ja niin. Kiinalaiset on pieni ihmisiä. Mutta niiden lennot on huomattavasti halvempi kuin meidän suomalaiset. Mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että ne menee ja ostaa yhden lipun. Mitäs muu perhe? 3 lasta ja äiti. Mihin ne tungetaan? Kiinalaiset ne ei tarvitse muita lippuja, koska niillä on matkalaukku. Sillä mennään.